Hei? Se kyllä suoraan sanoen kuulostit puhelimessa aika kummalliselta. No ei kai. Meinasin tuossa tappaa itteni. Siskon makkaroilla. Mitä? Miksi? Mä oon joskus aika rähmäkäpälä. Kyllä. Mutta viimeinen niitti oli se. Seksi Seppo. Ja Ossi syytti mua siitä, että mä olisin muka varasta perunamuusia omaan kylpyammeeseen. Mikä ei siis pitänyt paikkaa. Kuules tyttö. Haluut sä turpaas? Mutta kun mun läheisimmät ihmiset ei enää kivelemään Ossin komeita lihaksia. Sä päätit tehdä mitään. Vähän intiimissä konttorissa. Mä seison jo siinä takahuoneessa. Oi, Ismo sua. Taisi mennä veripäähän. Hei, nyt me puhutaan oikein kunnolla. Ei. Mä laitan sulle sängyn tähän sohvalle ja se jää tänne yöksi. No en. Hämmärin pitkä kynsi.